No niin, tervetuloa Massikka 61 videoiden pariin. Olemme Woffissa tässä tällä hetkellä täällä pelaamassa. Ja yritän tässä nyt saada tämän toimimaan, tämän Woffin. Tässä on jotain ihmeellisiä uusia asioita tullut. Niin lähdetään uudelleen tähän äsken. Tuossa epäonnistui tuo edelleen kokeilu. Niin nyt aloitetaan tästä uudelleen. Laitetaan tuosta peli käyntiin ja kohta tulee. Tässä on ihme uusi taulukko, joka on ilmeisesti pakko ottaa. En ymmärrä, mikä tämmönen on tullut. Tämmönen Realms-telekki on ihme juttu, ei pääse muuten aloittaa. Joku pitäisi täältä valita, joku normaali PvP, tai en kyllä ota, mutta se on pakko ottaa, kun ei muuten pääse pelaamaan. Että en tiedä, mikä tämmönen ihme juttu on tähän tullut. Tuossa on matalia ja korkeita ja tämmösiä, että tämä ei ollut aikaisemmin tässä, että edellisen kerralla olen päässyt pelaamaan ihan normaalisti ja nyt ei pääse millään muuten pelaamaan, kun pakko ottaa tämmönen, että en päässyt sinne missä olin, että mikähän tässä otettaisiin sitten. En tiedä mitä nuo tarkoittaa, nuo tekstit tuossa Realmsin kohdalla, että ei mitään harmaa taalista. Että ihan että vähän niinku ei oikein ole kiva, kun ei saa lähteä siitä, mistä itse halusin viimeksi. Joku otetaan nyt, mitähän tuossa nyt osais vähän paremmin englantia, niin voisi tietää mitä nuo tarkoittaa. Ei ne kyllä mitään järkeviä sanoja varmaan ole, että mitä liian. PvP ei kyllä oteta, se on varma. Että kai se täytyy joku ottaa sitten. Tero Krark, ihme nimiä, en tiedä, se täytyy tuntea peliä enemmän varmaan. Joku nyt otettava kumminkin tästä ja tästä näin, että pääsee tässä pelissä eteenpäin, mutta mennään nyt ensiksi esittelyyn ennen kuin valitsen tuosta, että tuosta noin, että nyt on siis video numero 205 ja tästä Woffi-pelistä 11 sosa ja minä olen Massikka 61 ja tämä peli piti eilen ilmestyä ja tämä on monitorikaappauksella otettu, kun muuten ei peliä saa toimimaan ja siis tätä videoa ei saa ladattua tehtyä, niin ja nyt pitäisi täältä valita sitten, ja tämä peli, taas unohtui kello, ja no ei tässä varmaan minuutti mennyt, ja pannaan nyt kun on näin pitkät, varmaan pannaan 41 minuuttia, tuohon 40 minuuttia pannaan videon pituudeksi, ei ihan mennä tunnin videoon nyt, ollaan jäljessä aikataulussa, on jo sunnun maanantai. Otetaan tuo ja yöaika, että kello ei tässä näe, mutta jos kello on jotain 6 aamulla. Mutta mikä helpottui mä otan tästä. No kai se on ihan sama, minkä taas tosta ei näy mitään varmaan. Otetaan vaikka Bronze Dragon Flikti. Otetaan se ja valitaan se ja okei. Okay, ja se on normaali ja matala. Otetaan semmonen, en tiedä mikä on. Mikä on ja no niin, nyt se lähti johkuun. Mikä helpottui, en mä tämmönen. Tää ei oo minun hahmo. Joudunko mä aloittaa kaikki pelin uudesti? Onks tää niinku kaikki uudesti? Että miksi mä päässytkään siihen, mikä mä olin? Multa on viety hahmot ja kaikki. Mikä helkutta? Eiks mä pääsää ollakaan se, mikä mä olin? Siis mä olen joutunut joku ihan uuteen juttuun. Että mä en varmaan, jos se on kuollut se tyyppi, mikä mä aikaisemmin oli. Mä joudun tekee uuden tyypin sitten. Kai se on sitten pakko. Pannaan Male, mies tonne. Miespuolinen ja mitäs täällä on? Humani. Humani, mikäs me oltiin viimeksi? Tän näkönenhän me oltiin. Joo, tän näkönen meillä oli. Tommonen karhu meillä oli. Hyvä karhu olikin ja kaikki pisteet on perättävä, kerättävä alusta. Ihan siis hirveä homma. Kaikki täytyy kerää alusta, en tiedä. Mikä tää on? Kai se on mennyt sitten tommonen aina kalla. Tommonen pikkuukko, iso korva, ei meitä kauheen näköinen tyyppi, että oh. Se on se jännän näköinen elukka siinä mukana, tos ei me tommonen haluta, että toikin näyttää ihan hullun näköinen. Tossa on toi on, ei me toikaan haluta olla. Aika pahan näköinen tyyppi. Toi on varmaan jotain syvänny aineita, kun tommoseksi. Ei, kamalan näköisiä. Ei ne tämmönen. Pelottaa itse jo katsella näitä, ettei näistä aina vaan.
pahan näköinen. Kyllä me melkein ollaan tää sama, mikä oltiin viime kerrallakin, että tää on jotenkin mukavan näköinen kuitenkin. Silleen, mitäs tällä on sitten nää ominaisuudet? Lassi, ai täällä on näitä tämmössä, mitä... Minkälaisia varusteita? Haluaako olla tommonen hunteri-ihminen? Ainut todella eläin sitten, jos me ei oteta... Me jäädään ilman eläin, jos me ei valita hunteria. Meillä on hunteri valittava, jos me valitaan, mikä toi on? En tiedä, joku samaan mukaan. Tossa saa ottaa tommosen pikkuhon. Ei, kyllä me varmaan otetaan se sama, mikä me viimeksi oli. Joo, että mistä sitten eteenpäin? Tosta kyllä eteenpäin. Kai se täytyy uudelleen aloittaa koko peli, että kun ei tästä... No, Opsilla alkaa uudelleen, niin sehän on ihan sopiva alkaa. Mitäs täällä on? Täällä on ihoväriä. Ai, pahenee vaan iho, kun tännepäin menee. Tuossa häikäsee ihan silmiin. Joo, mikäs päin tännepäin menee? Sitten tuolla olisi tommonen ruskeen näkentä. Mikäs tää? Toi on aika viheltävä toi. Ei nyt ole mitään tommoista vihreä, tää on ihan punainen iho toi. Tuolla ihon väri, toi on ihan... Tää näyttää ihan kuin joltain korillakin. Toi on aivan realistisen värin iho. Mä olen kuitenkin vähän niinku ihmisen näköinen. Joo, tepsaisko me tommoista? Vähän ruskettunut, se rusketusta. Toi on kans, toi ei häikäsi silmiin. Toi on niin musta, että ei ihan kuin korilla. Toi voisi olla aika hyvä väri. Ahaa, tähän nimi. Tietysti se on massikka. Massikka. Ei tarvitse laittaa 61 numeroa tähän. Sitten massikka. No pannaan 6-1. Massikka 6-1 pannaan siihen ja nimeksi ja tonne. Mikäs toi Pase on? Ja Pase on silmet. Naaman muotoa tossa vähän. Tommonen aloitusnaama, silmet on tommonen kulma. Aika paha ahanaan näköinen tyyppi. Kauheen nenä tää tyyppi. Silmien väri pitäisi olla vihreät silmät. Ja me halutaan siniset silmät. Siniset pitää silmät olla. Mistä saadaan sininen sinisilmä? Kylmä sinisilmä. Toi on harmaa tuossa. Onko toi sininen? Toi sininen. Silloin onkin siniset silmät. Aika kovan näköinen sinisilmä. Mikäs tässä seuraavassa on? Hairi. Ai hiukset. Mistäs me löytää? Tai ennen kaljua oteta, sehän on ihan niinku kuollu jo. Kun vanha ukko tommonen kalju. Tuolla on liian pitkä tukka tommonen konimeemi tommosta tätä. Ei toi ole. Toi on vanha ukko jo tossa. Vanha. Tommosta kautta. Naisen näköinen kupa vihjältä. Tuo hiukset tolleen. Toi on hyvä hiukses vielä vanha. Ei näitä vanhaa, mikäs täällä on, mutta hiukset harmaa, no ei helposti harmaa ainakaan. Ne hiukset. Tää näyttää ihan kuin joltain viikinkiltä. Vanha. Varmaan, että varmaan se arvottaa näköinen. Tää näyttää ihan kallialaiset, siltä Obelix Asterix. Toi on niinku Asterix näköinen. Mitäs täällä on hiihtä? Ja tommoista partoja. Mitäs näin tää on? On semmonen, että kamala näköisen ne partat. Parempi kun olisi partaa ollenkaan. Tuolla olisi aika pieni parta, niin... Tuosta on kaikki pieni parta sinne. Toi näyttää, kun se oli yhtä aikaa se se TV-sarja oli semmonen, millä oli tämmönen, niin tää näin. Näyttää siinä yhdessä TV-sarjassa, semmos se hirviöt valtasi maapalloa.
mitä mä otan? Mä otan ton, millä on vähiten tota arvoja naamassa. Joo, tuossa randomilla, ei kyllä randomilla. Että... No niin, jos te otetaan nää sitten tästä, ei tässä muuta näitä ole. Valitaan valinnanvara, okei. Tästä ei varmaan saada... Mitä? Ainoastaan nimes ei saa ilmeisesti kive... Oh. Ei voi valita näin. Okei, mitäs se tarkoittaa? Nimes ei saa olla numeroit siis. Nimi saa ilman numeroita. Kai sitten tästä täytyy jatkaa. Mutta tuollahan ykköset. Mä olin tosi korkean levelin jo pelissä, hitsi. Tosi korkean levitellin oli ja... Tropset Dragon Blipte. Onkohan nää erilaisia? Onkohan tää se vielä mulla, missä mä olin oikeesti? Mutta mä olin monta tasoa ylhäänäpäällä ja... Ketä ja... Sangeliet. Ahaa, tää meni takaisin tänne. Kato, toi on varmaan se, missä mä olin oikeesti. Tossa. Sampero Hapseki. Kokeillaan tätä, kun tossa oli toi uusi pelaaja. Mites se on? Joo, täällähän mä olen ollut. Löytyhän tämä. Jee, tää on Zambe of Apexi. Tuo lukee ja leveli 12 Hunteria. Jee, ei tää ollutkaan kadonnut. Mä en vaan osannut valita sitä, että se oli... No, tuli paha toikin juttu opiskeltua, niin täällä mä olen. Eihän tarttenutkaan alkaa alusta. 12 on toi leveliä. Huh. Kyllä. No nyt lähetään. 12 leveli, hyvä juttu. Alkoi jo tuskastumaan tässä, että joutuu kaiken alkaa alusta. Kauhea matka, mitä olen tehnyt tähän mennessä. Ihan hirvittävä matka ja kaikki alusta alettava. Se olisi ollut hirveä homma. Kun niin paljon olen taisteluja, kun käynyt 12. No onhan varaleveli toi toinen sitten, jos käy huonosti. Niin. Jee, täällähän minä olen. Miten sitä pelataan edes? En muista yhtään. Toi mistään hiireitä. Vai toi mistään tällä? Kyllä tää on niinku... Tätä niinku hiiren kanssa käännetään tuota ukkelia. Niin lähdettiin sitten. Olen jossain pöydässä oltu tuolla. Missähän me ollaan oltu? Täällähän me ollaan. Pitkästä aikaa tultiin tänne. Miten me tonne jouduttiin? Ai jos me olis ollut täällä. Tässä on joku sänky ja siinä on... Joo... Oli, miten oli? Mikähän toi on? Tuo menee tommonen käytävä tonne. Mikä toi menee toi? Tämmönen käytävä menee tää johonkin. Lähetäänkö me tonne? Aika hulppee paikka. On paikka, missä me ollaan. Onks tää... Jossain oli karttanappuloit. Muistas nyt vaan, kun... Kyllä nyt olisin pelannut aikaisemmin, mistä mä saan kartat. Jotain numeroit, kirjaimia, oliko ne... Blokki, mä en muista yhtään, ei oo muistikuvaa. Nyt onks tää... B-llä. B-llä saa tonne lappuja. B-llä saa sitten tonne. Mitä ei oo muistikuvaa nyt mitään. Ja niin, tuossa alapalkissahan on. Onnes tonne pois. Mistä se on? Quest Locki Kielsi. Onks tässä mitään kerrottu? Mistähän mä saisin kartat? Tuossa jotain zoppi on tuolla. Se ei oo auki. Sifti Collecti ja Crofti Podi. Questi L joku. L, kokeillaan L. Mä tonne. Ai niin, siinä on kartta L. Tuolla ollaan, mihinkä. Se menee joku tommonen kierto, menee tosta pääsee tonne. Tonne pääsee, tuo menee tie, menee niinku tosta tonne. Täs menee ympäri tommonen kierto tie, että mistä me päästä ulos, onko se tuolta. Joo, kokeillaan sitä lähtee siitä. Saakos ton L pois? Saa, lähetään tonne. Katsotaan mihin tää menee, niin
kierretään näitä ulkoreunoja pitkin, niin opetellaan tähän vähän. Mieluummin täällä olisin, kun mikä täällä on? Hirveet laitoksia. Hirveet pyörät pyörii, kauheet rakennet, kauheet tommoset menee tuo kattoon. Tää on paljon kivempaa, kun en mä halua aloittaa ykkösessä, kun mä olen niin pitkälti päässyt, kun mä olen 12 levelissä jo, niin mikä tuolla on joku, tuolla on joku, onko se joku kauppa? Siinä on kukkari, mitäs sillä on? Need assistance? Joo, se myy tommosia jotain, 95 jotain maksaa, en mä nyt taida ostaa sinne mitään. Alrighty then! En mä tiedä, mitä tää pitäis ostaa. Mulla enemmän tää on semmonen seikka, mitkäs mä olin matkalla, mistä mä tulin? Ei Jarro, minä muista. Tännekös mä olin matkalla? Joo, se tuli tuo se. Eikö mä tulin tuo? Ei, tää on joku haara. Tää on joku hirveä haarattuma tästä, niin mä tuolla menee tommonen alle, tonne. Tonne, mihin toi menee? Siellä on joku tuolla. Tonne ei tarvitse uskaltaa mennä, siellä on joku pyörä ja sitten siellä koko ajan tommonen, että sieltä ja sieltä. Mikä toi on? Toihan musertaa ihminen. Kauhee pyöreesti käy tuolla ja toi on joku teleporttijuttu. Ihan hirvittävä laite. Tommonen pyörii tuolla. On aika pelottava peli kyllähän on. Onneksi pääsin takaisin tänne. On tää kuitenkin kiinnostava. Mikä se on L? Kartta se. Mä olen nyt Tinkerissä ja katsellaan ihme toi. Onko se toi? On se se. Defrunteamen joku rakennus on siellä ton takana. Mitä tapahtuu meistä tuonne? En tiedä. Mites katsoo? Tossa on tommonen pyörillä. Tonne ei varmaan pääse. Tai mistä sit tietää? Siitä varmaan ei sinne kyllä pääse sinne. Tonne pääsee. Mennään tonne. Se jatkuu tonne seuraavaan rakennukseen. Mennään tänne tonne. Missäs meidän... Sieltähän meidän karhu tulee. Tää on kiva, mä pääsin takaisin tälle. Mä ajattelin, että pääsinkö, mutta tää onkin tämmönen, tää on oma tämmönen. Mikäs täällä on sitten Half of Expressi. Tehän on. Siellä lentää, joku lähti johku. Mikä toi on lentää? Lähti, siellä joku lähti matkaa, se menee johonkin, tuolla se menee. Voi voi, se pääsi, paljonkohan mulla rahaa. Mulla... Mitä, eiks mulla yhtään rahaa? Ei kun eihän se täältä näy, se näkyy B:stä. Onhan mulla 14 hopearahaa, 46 pronssirahaa. On täällä hulppee paikat. Mistähän se tuli sille? Tuolla on jotain kauheita tuli vaan liaskat yhä. Niin nää ei oo täällä muuta pelaajan näykkää kuin minä. Ainoa, mitähän tossa on rakennus, jos on uskalla mennä tonne. Tuo L's taas, että nähdään vähän, että se on joku jatkuu tonne rakennus. Mennään sinne, katsotaan itään vaaralla. Täällä on jotain tämmösiä erilaisia. Täällä kyllä ihan oikeesti ihan eksynyt jo, mitähän tässä. Täällä jatkuu nää paikat tänne. Joku kirjasto täällä. Täällä on joku kirjasto. Katso, siinä on joku rottakin tossa. Kirjasto, rottakirjasto. Täällä on tämmönen. Saaks täältä olla? Interest you on a fight? Watch your back! Vai sitten ei halunnut antaa mitään mulle kirjoja. Mites tämä? Great to meet you! Täältähän saas ostaa jotain. Kultarahoja, kyllä on kalliit, kun eihän mulla ole kultarahoja. Mulla on hopearahoja vaan. Kyllä. Anna vähän tota hiljempaa tosta. Kuinkahan kovaa tää kuuluu vaan mun kuveni tästä pelistä, että... Täältä onhan se välillä ei sentä ääntä kuulu tästä pelistä. Et siellä on se hiiri tossa, voisko sen tappaa? No en tiedä vitti. Tuoltako mä tulin? Mennään tänne. Onneksi tää ei melua tää peli jatkuu. Mikäs täällä on? Joku luuranko tossa katossa. Joo, tommonen. Täällä on joku luuranko tarha. Täällä on tää vanhoja juttuja. Mikäs tossa? Ai siitä saa lukee tossa, mitä ne on. Että osais vaan lukee niitä. Ai täällä saa ihmetellä sitä jotain munia tuolla. Tossa se lukee tossa näitä
Tuolta saa lukea jotain, on fossiilimunia. Ai ai, karhu voi syödä nää vaikka. Sielläkin on tommosia, kaikenlaisia täällä on. Maailma täysi ihmeellisiä asioita. Mitäs täällä on? Kovan näköinen kallo. Mikähän ei hirvien kallo? Toikin on varmaan lohikäärmen kallo. On aika hulppeita. Jossain Amerikassa voi olla ihan oikeesti tämmönen, no en tiedä onko tämmössä. Viittikö jonkun kallon takia rakentaa tämmöstä fossiilista muutaman luun takia? Ei niitä tiedä. Joku voi rakentaa. Mikä tässä mennään? Ei harmaan taavistusta, kun tossa on tommonen. Tuolla täytyy. Mennään tänne. Ihan noin sekasin. Ei oo mitään harmaa taavistusta. Eikä se niin väliäkään. Mihin me tässä mennään? Mitäs täällä on? Hei, kuka lentää yli? Ei oo mitkä menet. Minä haluan kans lentää pois täältä. Mä en pääse mihinkään. Mun täytyy löytää se paikka, mistä täältä pääsee lentämään. Kappas joku toinen pelaaja. Siinä on joku toinen pelaaja. On 29 levelinen pelaaja siinä. Siinä ei nähdä mitään. Sillä olisi silmälaseissa tommoset. Näkyy aika hyvin tosta sinisellä. Oho. Tää on varmaan se keskusauki. Tuolta ei tarvitse. Mikä tää menee? Aina vaan väri muuttuu rakennuksista. Täällä on täällä sinisiä rakennuksia. Oho. Mä haluaisin löytää sen paikan, mistä pääsee pois. Mistä sais niitä tyyppejä? Tuolla on jotain. Ei vaan löydy sitä lähtöpaikkaa, mistä sais ostaa paikan pois tästä hirveä. Mukavahan tänne. Sit sammutettu, kun täytyis löytää. Tuolla lentää taas noita. Mikäpäin nää menee? Tonne meni. Se tuli niinku tuo päin. Onks täällä jossain se paikka, missä mä tulin semmoseen samanlaiseen liskojutun. Mä en tiedä, missä se liskopaikka on. Selvittää, missä se lisko ja lähetyspaikka on, jossain ylhäällä se oli. Korkeeta. Mä en miskään missä se on nähty lisko. Kuka on lisää liskoja, niin mä näen, mistä ne tulee. Iron parke. Tuolla on jotain. Tonne ei parane putoa. Ei oo täälläkään kuin ollut. En muista ainakaan, jos mitään käy, niin ihan outo. Taas sieltä tulee tommonen risko. Ja se menee tonne päin. Jossain tää täytyy olla. Se hävis tossa. Mikä toi menee? Ai tonne. Tonne meni toi lisko. Lintu tonne täällä kun sitten jossain. Ei tää mihinkään johda. Kurvasiko se tänne? Näy mitään. Se ollutkaan semmonen, tästä pääsis johonkin. Mihin tästä pääsee? Tästä pääsee ulos, mutta ei täältä lähdetä lentämään. Tää joku, tästä lähtee ulos joku tuntemattomaa maailmaa. Pitääkö mä lähteä kävelemään? Tuntemattomaa maailmaa. Mä oon nyt portti. Tää joo, täällä on toi portti, mutta tää ei oo se lentopaikka. Hoho, siellä on lento. No mennään kattoo mitä täältä näkyy ulkoolta. Mä joudun ulos. Jäässä onneksi varmaan. Tänne joudun. Dunmorghor kate Siron porge. Tulee kylmä matka nyt.
Missähän mä olen? Ulkona. Viron Forge. Eihän mä oon kaukanakaan, mä olin siellä rautakaupungissa. Eihän tää on ongelma. Mä luulin, että mä olin kaukaisuudessa. Mähän olin rautakaupungissa. Joo, mennään katselemaan mihin nuo tiet vie tuolta. Mä oon ennenkin ollut täällä. Mä ihan ihmettelin, että missä mä oikein olen, missä mä olen, että mennään täältä pois, juu, täältä mennään. Kävelle mennään, ei maksa mitään. Siinä on joku tipuja. Kanoja täällä. Pitää kävellä, se seikkailemaan. Seikkailemaan mennään, kävelee. Kävellään eri paikkoihin ja yritetään laajentaa tätä aluettamme. Kyllä. Kävellä, kävelle mennään. Johonkin. Noita pääteitä etsitään semmosia, mistä pääsee minnekin ja katsotaan mihin pääsee muualle kuin tonne rautakaupunkiin. Että jos saatais vähän karttaa lisää alueita. Hyvä homma puolet päästä tänne. Katsotaan mihin toi tie vie kartalla kohta. Tästä näin. Toivottavasti tässä nyt video toimii. Nythän mä en näe mitään. Mä näkis ku laittamaan sen taas pienelle. Voitaisiin varmaan katsoa sitä videoa, että kello vaan pyörä. Joo, ei tässä mitään. Tää pannaan älää tosta. No se toimii tai ei toimi. Miskäspäin mä mennään tonne ensiksi. Tossa on ensimmäinen. Häviääksi kartta tosta? Eihän se. Tai sitten pysähtyy, niin häviää. Tätä jos laittaa vähän. Ei saako sitä, ei pysty siirtämään sen. Se on tossa, missä se on se kartta. Et sitä ei pysty itse siirtämään niinku taulua toiseen paikkaan. Joo, mä täytyy katsoa, mistä häpää me lähettäis sitten täältä näin. Jos tonne, tätäkös me lähetään. No joo, mennään siitä sitten. Tää haaraantuu tossa kahtia toi tie nyt. Mikäs toi menee johonkin semmoiseen paikkaan, missä kartta ei tuolla noin on. Kartta, yritetään mennä tonne, mihin toi kartta menee, tai tie, niin. Tää päätie, tuo menee joku tie tonne, jossa ei oltu koskaan. Pitetään laajentaa tätä kartta-aluetta. Mitäs tää on? Tuolla on Wetlandsi 20-levelisille. Ai mut mehän ollaan kaksi, ei ollakaan kun meillä on 12 leveliä. Ei oo tuolla 47 leveliä. Tonne, tänne päin väestäis kyllä. Mikäs tää on? Tossa on joku alue 10-20 leveliä. Se on meidän. Punaiset on ilmeisesti tuossa kartaa, mikä ei saa mennä. Nää meillä on. Joo, mennään tonne etsitään. Mikähän toi sininen on? No joo. Joka tapaus lähdetään tänne päin katsomaan. En tiedä mitä, onko ei ole koskaan oltu. Ei tehtäviä nyt tehdä. Nyt etsitään paikkoja, katsotaan uusia paikkoja. Tällä ei varmaan nopeammin pysty. Pystyy tätä siirtämään. Pystyy nyt vähän siirtämään. Tuolla olisi kyllä uhri. Nyt on hyökkäisikö ton kimppuun. Tuossa on tommonen villiska. Villisijalta on helppoja kohteita. Tollako pannaan. Ei vaikee. Joo, tähän. Ei saatu sitä, ei riittää tilaa ollu. No ei se niin väliä. Jos on jotain arvokasta, niin sitten otetaan. Heitetään jotain vähempää arvokasta tulos. Tulihan sieltä pisteitä kuitenkin. Tuolla alapalkissa on tuo pistettä. Tuommoinen sininen tässä alareunassa. Tämmönen näin näkyy tuossa sininen. Tämmönen. Siinä on tuo XP-pisteet. 3705 oli 7700 seuraava leveli. Oliks tää se oikee tie, mitkä mennään? Kyllä mennään. Ollaan täällä ennen oltu, mut mennään eteenpäin. Tuolla kyllä villisikauhuriksi. Otetaas toi karhulle vähän hommia. Noi, mitäs siinä? Ei mitään. I can't carry anymore. Ton arvo olis 38. Eikös me anna mitään nyt taas? Ei anna mitään anneta tonne. No ei voi mitään, ei me varmaan tota sitten, olkoon. Olkoon sitten. Mitäs tyyppiä noi on? Noi jotain PvP-miehiä. Näit vastaan, varmaan saa taistella ne, jotka PvP:tä pelaa. Ne voi harjoitella noitten kanssa. Niin on semmosia. Mikä tää menee täältä? En tiedä yhtään, jäässä tulee susi. Nyt täytyy katsoa kartasta, missä ollaan. Niin se jatkuu tänne päin. Täällä ei ole. Mennään sinne, missä ei ole koskaan oltu. Että onhan se, aina uudet alueet on hyvä. Se rautakaupunki oli kyllä aika kova paikka. Että. Onneksi päästiin ulos seuraamaan lintuja.
lintuja. Se linnut lensi ulos, lintuja. Monet käyttää kuin rikkaa, että tuolla on paha tyyppi toi. Ei haluta sen kanssa. Sen kanssa taistella nyt. Niin nyt jos ei ihan pakkoa. Mikähän tämä tie vie? Ollaanko me tämän kaupan oltu? Ei nyt. Aika lähellä on toi raja. Ei oo kaukana enää. Tuolta menee mutkan takaa. Mennään kattoo mihin tie vie, niin täällä jos saadaan uutta aluetta. Tonne tulee joku valkoinen alue varmaan. Mikäs toi on? Onko toi joku pelaaja? Ei, se on punainen. Ui itse sentään tähän. Tossa joku tommonen. Tuolakin menee tonne punainen. Joku Formaster Rider 9 levelinen. Älkää vaan tulko tänne. Tossa on ihan ihmeellinen. Tommosia sarvipäitä on kyllä ennen näin. Pitäisikö mennä täällä? Tuolla on tommosia elukaita. Karhua tuolla. Nyt se tulee tänne. Mennään kauemmas. Älä tuu tänne nyt. Tommonen punainen tommonen. Mä kyllähän pärjään, kun mä oon 2000 levelinen. Mikäs toi joku vihreä? PvP ei mene sitä. Karhut menee. Tää on joku tehtäväalue varmaan. Noitten kanssa pitää tapella. Tuossa on tommonen vihreä ja 9 levelinen. Sitten toi punaiset. Tuolla on karhu 7 levelinen. Tuolla menee karhu ja sitten tää. Miks me päästiin uudelle alueelle? Ollaan siinä rajalla justiin. Uuden alueen tää on vielä vanha aluetta, mutta en oo tommosia kyllä nähny ennen. En oo tommostakaan ennen nähnyt, nous pässiä. Tää reuna on tommonen ihmeellisiä sotureita juoksia tuolla kauhean valtiin. Jotain tehtäviä, niistä varmaan saa mennä eteenpäin vaan, niin tullaan tänne. Aloitaan Sergen Brygden Jelssi, mikä liian. Punainen teksti ilmestyy siellä. Ei se mitään, vaikka ei se mikään. Tuleekin joku punainen teksti. Vaan tää joku semmonen, missä ei saisi olla. Nyt se on ihan sama, missä ollaan tai jolla. Mikähän on aika huppea näkyvä lumimaisema. Noin jotain. Ne on PvP:tä meille. Mikäs tie haaraantuu tässä? Tässä haaraantuu tuo tie. Onko kartta? Ei oo karttaa ei nähdä. Mikäs täällä? Ei mitä oli, mutta... Täällä on joku kaivos. Tuolla on joku tuotsais ostaa tommosen... Tuolla olisi tommonen, mistä saa hankkia noita lintuja. Ei me oteta lintuja nyt maksaa. Mennään kävellään nyt vaan tää, katsotaan mitä tää mietää tie. Joo, tää vie mihin vie. En tiedä mihin vie. 85 pistettä saatu jotain. Mennään eteenpäin vaan, jos tää on. Ja kato, me on saatu uusi valkoinen alue tänne. Tää tulee Colbollard Querrylla saatu. Siitä saatiin pisteitä, 85 Expre-pistettä, kun saatiin Colbollard puolella. Mutta mennään tuolta ohi, ei se oli se kaivos. Ajaa, me hypättiin vähän, mennään takaisin. Mennään tätä tietä pitkin tota eteenpäin. Se tie jatkuu eteenpäin, niin mennään eteenpäin. Siinä on Colbollard. Tuommoinen paikka tossa. En tiedä mihin tuo tie vie, mutta mennään sinne. Oh, ei se ollutkaan toi, ei me peetä. Älää. Mennään eteenpäin. Vielähän tässä on videolla aikaa. En tiedä, johonkin pitäisi yöksi päästä. Video jatkuu niin kauan jatkuu. Tämähän oli 40 minuuttia. Nyt pitää löytää joku yöpymispaikka. Tämä on tässä melkein sama. Ulkona ei vitti yöpyä, kun siellä on tota. Siellä hyökkää pedot kimppuun. Yöksi jää ulos. Mikäs toi jo? Aika pahan näköinen. Olis varmaan voinut siihenkin hyökkää, mutta punaiset on varmaan aggressiivisia. Mitä tuolla on? Onks tää joku paikka tässä? Tässä on tämmösiä kysymysmerkkiukkaliita. Otetaan näitä. Brakes on me here. Tehtäviä. Keep your feet on the ground. Tehtäviä meni varmaan rahat siihen. Well met. Be good. Tää on uusia tehtäviä, mutta joita tehdään joskus tulevaisuudessa. Hankitaan vaan listalle tehtäviä, ei se mitään.
Sitten joskus tehdään, kun jaksetaan, jos jaksetaan. Toisella kertaa tai kolmannen tai kymmenennen. Mikä tää tie vie? Nyt ollaan tutkimusmatkalla. Nyt tätä löytää yöpymyspaikka sitten. Tie lähtee, että no. Tie jatkuu tonne ja tonne. Joo, katsotaan taas kartasta, mihinkä sitä jatkuu. Mitäs siellä on joku tehtäviä? Siinä on... Mistä tää se käy tuolla tietä? Ei tää tie... Tie jatkuu kyllä. Mennään tonne, tie jatkuu tonne. Mutta tota... Tonne se tie menee ylöspäin, vaikka kartan mukaan ei tässä mitään tietää. Se on ihan sama, että vaikka siinä ei ole tietä, niin me mennään sit... Nyt tuli uusi alue. Valkoiseksi meni alue. Joo, mennään tie vaan jatkuu, niin mennään siitä. Jos tie loppuu, niin tullaan takaisin sitten. Jos ei enää päästä eteenpäin. Tää mennään kattoo, mitä tää on. Mitäs toi on? Ei oo keltainen toi. Jos se olisi punainen, se olisi aggressiivinen. Tää menee pikkunen leijona, valkoinen leijonalle. Ahaa! Nyt ei näytä hyvältä, mihinkä tämä menee. Aika oleva. Joku luvalla tässä menee. Meillä on uuteen maailmaan. Ei ollut ketään vihollisia tapettavaksi tässä. Mikä sitä menee? Oh. Missä se ollaan? Uusi alue. Tää on sininen merelle. Tää on se. Mihin tämä menee? Mitäs täällä? Ihan en oo ikinä ollut. Tuolla on jotain rakennuksia ylhäällä, joku lintu lensi, siinä joku haukka. Kauheita vauhtia, tuolla lentelee jotain haukkoja. Joo, mitäs tonne menee? Se ei ole mihinkään, mitä menee tää tie? Katsotaan vaan matkaa, katsotaan, yritetään löytää itselle yöpaikka. Niin kauan käy, niin kauan peli jatkuu, kun löytää yöpaikka. En tiedä, mikä tuolla on joku, meneekö tuon rakennuksen sisään joku? Joku rakennus, toi ei oo henkilöllä. Saisiko tänne yöpaikan ensin? Ennen seuraavaksi hyväks, kun... Meillä on 6 minuuttia, kyllä aikaa on vielä video. Mikäs tää on tämmönen? Tässä on joku, vaikka tää joku läpikulkutunneli. Nyt on vähän pelottavamman näköinen paikka. Loch Nors on se pohjoinen katepassi. Mitäs tää tarkoittaa? Älä. Hei, me jouduttiin tämmöseen reunaan. Joku ihmeen lonk... Ihan uuteen paikkaan tämmönen. Tuommoinen paikka, missä me ollaan. En tiedä yhtään, missä ollaan. Longmodanis. Longmodanis, mikä täällä. Tuossa ollaan Dun... Eikö me täällä ollaan Dunmorkrotista tänne. 84-85 on tuolpäin reunalla. En tiedä, onko meillä edes oikeuksia kulkea tästä läpi. Tai ehkä tehtäviä ei voi tehdä. Mitähän täällä Longmodani on toi. Tää on joku Longmodani. Missä me äsken oltiin? Helmivuoresti, siellä mä oon ollut. Aikaisemmin. Ja me... Mikä itseä? Long... Saaks ton... toi... Heastar Kingdomsi. Niin, se on niin. Se on niin. Joo, otetaan riski ja mennään siitä ja sitten katsotaan tuo sitten. Jos kuollaan, niin kuollaan. Onko täällä ketään? Ei tää ainakaan, että jyrkkä alamäki menee tässä. Täältä ei saa tänne se palautua. Mennään sitten, täällä on kesä. Niin kyllä tämähän on ihan kyllähän, että sitten kun täältä on juossu aikansa pitkin, kyllähän nämä tutuksi tulee varmaan nämä paikat, alkaa muistaa, että tuolla on semmoista ja täällä on semmoista. Mikäs täällä? Toi ei hyökkä kimppuun, se ei ole punainen. Tultiin kesään, kesä tuli, muistaa, sitten vaan muistas tämmöisen paikan, niin me yhtään en muista kyllä tämmöistä paikkaa. No voihan sit videota kattoo sitten täältä, katsele videota, että mihin menee, kun palaatte itseasiassa takaisin. Tää on nyt hyvä juttu, kun tää tulee video, että tossa on tommonen, ton vois 5 leveä. Miten tapahtuu, että mä tapaan? Ajaa tossa.
Karhu. Sehän oli helppo homma. Kaksi tota. Ei antanut mitään pisteet. Entäs tämä? Ei antanut sekään. Saako siinä pisteet edes? Mikäs toi rakennus? Tuolla on toinen tommonen. Tuolla oli toinen ja tuolla on tommonen samanlainen. Mut se menee eri suuntaan. Mikäs tää menee? Siinä pääsi joku, joo se menee tuolla. Noissa on tommosia ulosmenoja. Algat Station, sieltä tultiin. Algat Station. No kyllä tää varmaan takaisin löytää, kun kattelee niitä paikkoja, mitä ollaan käyty. Täällä onkin jännän välistä. En oo koskaan ollut täällä. Tää on melkein kivempi matkustaa täällä maassa, kuin niillä lentävillä, mikä toi on? Joku PvP-tyyppi. Tonne pääsee muualle. Oikeastaan teiks mieli mennä kattoo? Jai. No niin, mä olis oikeastaan utelias vähän kattoo, mikä tossa on joku, mihin toi sitten johtaa. Menis kattomaan sieltä, mihin toi johtaa, toi toinen haara. Tossa on joku tyyppi. Tää on joku tommonen, onks toi joku tehtävä juttu? Voisi ottaa tehtävät tältä alueelta kotiin. Vaikka muuten vaan. Talk to me. Joo, otetaan tehtävä kotiin. Talk with me. No ei mitään tehtäviä ole tehdä nyt, mutta otetaan nyt. Mikäs tota noin, niin mikäs tää johtaa? Tämä väli. Meillä tuli lyhyt vierailu tähän maailmaan. Me tulen takaisin sitten vai? Dun Algatsi, kun mä haluan katsoa mihin tää vie. Minkälainen tää on. Se on vihollisia, niin palaa heti takaisin. Tää on aika mustan näköinen. Tää tänne ei vielä alkaa ketään yöllä. Siellä alkaa ketään nää olevan, niin tiedä. Haluan nähdä mihin nää menee. Nää polut. Tietää sitten mihin sitten pääsee mistäkin polut. Pitää muista kyllä, mutta tääkin on huppeen näköinen paikka. Tää on joku. Katso vähän mihin se kartta on, näen tosta kartasta itse. Se päivittää sen kartan. Taas on tommonen tie. Tää meni tuli tämmöseen. Tosta ei se varmaan lähtee tonne. Katsotaan sällä. Tuli tämmöseen paikkaan sieltä. Dunkelsat. Kyllä on ihme paikka. En tiedä mistä tultiin, mutta en mä varmaan tänne jää kyllä. Se menee vuoren läpi tonne taas. Mikä tuolla on joku? Joku elukka. No niin, utelias. Mä oon niin utelias. Mä haluan katsoa, mitä tossa on tosiaan. Kukkulan päällä. Oi joi, siellä on joku tommonen suo. Vihreä. Tommonen kyllä on hirveä. Toi on ihan... Tuolla ei varmaan kiva seikkailla, jos tonne joutuisi seikkailla. Jota näe mitään. Eksy, lähdetään pois. Oli ihan kauhea paikka. Kauhea paikka oli siellä. Mikäs tää seuraava haara menee? Tämähän on ihan hirveä paikkoja. Mennään tänne päin. Tää on jännää. Tämähän on mielenkiintoista. No niin, 40 minuuttia meni ja pannaan tosta kelloa vielä. Pannaan nyt 20 minuuttia lisää. On näin aamukin aikaisin. Pannaan vielä 20 minuuttia lisää. Ei tässä voi kuulla tunnin video. Woffis, kun kerrankin pelaa. Taas pelakkaa 1,5 viikkoa. Ja nyt kun tietää, että tänne tosiaan pääsen takaisin, olisiko ollut aika tylsää aloittaa alusta. Kaikki ne tapahtumat olisi joutunut käymään uudelleen. Kamala homma. Ja hirvettävän iso homma. Niin paljon on taistelua käyty, että on päästy tälle levelle. Mikä tää vie? Nyt vietiin tämmösen maan. Mikä täällä on? Taas on teitä käytävä tonne. Tää on tämmöseen paikkaan. Mikä lie? Katsotaan taas kartasta. Ei me ollaan vielä siellä samassa. Tää meni joku ohi. Tuo ihminen. Oh, joku 29 levelinen tyyppi. Tuolla meni. Nyt se miettii mihin menis. Se katsee. Nyt se lähti tonne päin, eikö se miettii. Harhautetaan sit vähän. Ei hitti. Hey!
niin kävi huono säkä. Kuoltiin tähän. Voi voi sentään, on ihan hirveä paikka. Kuolema tuli. Mites tapahtuu? Ai. Ei ole enää koiraa. Se on kuollut. Milläs tästä saa elämän takaisin? Kuollut mies. Pitää löytää varmaan se, mihin kuoli. Onko tää se paikka, missä oli se? Tuo kartas, missä mä olen. Tuolla on se paikka, missä mä kuolin. Tää on tämmös nyt. Kuollun mies tulee tämän. Kuollun haamu. Ei tää nyt ihan mennyt sunnen mukaan. Millään saa elämän takaisin, ei millään. Ei enää elämässä. Minä kuolin. Missä minun karhuni on? Missä mä olen? Missä mun kuolema oli. Missä mä kuolin. Ehkä sieltä löytyy elämä. Karhu. Pitää taistella. Siis tänne, mikä missä se, se oli tuo se hyökkäjä. Tuo tuli semmonen hyökkäjä, toi jo hyökkäs mulle ja tappuu. Ei oo sitä, missä on mun karhu, niin miten se löytää karhu? Karhu, missä mun hunteri on? Tällä. Onks toi
sininen mun hunteri. Tuolla. Se sininen, missä se on? Mikä se on sinisiä tuossa? Onko se sininen joutunut? Missä mun hunteri on? Niin sitten nää on. Menetin karhuni. Ei voi mitään, olen ilman karhua. Mistä mä löydän karhua? Arvelun puolelle. Missä mun karhu? Karhua missään. Mistä näette sulla? Täytyy jonkun oman elämän sai takaisin. Ei oo nää karhua. Tää karhu löytyy. Aha. Onko se täällä? Ei, vaan tänne. Mun mielestä mä tulin täällä. Tosta tuleekin. Pitää tyntää. Tää tovelasti. Se on niin pelottava tosi. Ahtii tossa kulkijoita. No ovelia me mennään tässä. Kierretään tää toi. Tyyppi jäi kauemmaksi. Olisiko täällä? Joo, varmaan. Minä en kuitenkin tänne. En tiedä, tuliks mä tästä äsken, mutta enää tästä karhua enää ole. Karhusta en tiedä, mihin se jäi. Mutta nyt pitäis mennä. Joo, noita pitää ottaa kiinni laittaa. Suolako se oli? Täällä on vihreä siniset tuo kartalo. Ne mun karhun palaset. Täällä on tämmösiä sinisiä tuo kartalo. Mitäs mä pääsen tonne? Jos se jossain tää laahana on, sillä on, että tää lähtee vaan tästä raakasti. Oho. Tästä näyttää menevä. Sitten ei pääse jyrkkä. Jyrkkä paikka tonne kävellä. Jyrkkä tie. Onks tää jossain tie? Noita vedee tuo. No kai sit alaspäin, tossa menee joku tie. Menee väärää suuntaa. Pääsisikö tästä? No alaspäin varmaan pääsee. Oho. Ylöspäin ei enää päästä. Joo, siinä on. No. Metsän poikki täällä. Nyt kuolaa toinen kerta. Ei pysty menemään tästä. Taas kuoltiin. Ei voi mitään. Taas on vaan täällä. Ei saada elämää takaisin, kun kuoltiin semmoiseen paikkaan. Mitäs tuu mitään? Ei tästä tuu mitään tästä pelistä. On aloitettava kai alusta, kun tää peli meni tämmöiseksi. Tuo
olis pitänyt sinne lähteä. Ei tarvitkaan mennä sinne. En tiedä, mennään takaisin tosta. Ehkä se päästään vielä. Tännekin me oltiin matkalla tänne varmaan. Tää varmaan missään kaukana on toi paikka, missä me kuoltiin. Me kuoltiin tossa rinteessä. Siellä oli niitä tyyppejä. Tästä mä tulin alas äsken tänne. Täällä on varmaan tossa on ei oo kaukana. On nyt hämääkkiä. Tonne äkkiä sitten karkuun. Nyt tästä otetaan tämä ja sitten karkuun tosta ja sitten takaisin ja älkää tulko jumalauta, taas tuli tänne. Taas on, taas kuoltiin. Me ei päästy pitkälle, taas alusta kaikkia, taas jatketaan ja taas joudutaan alus menee, taas haetaan henkeämme. Jos päästään vähän eteenpäin taas. On tässä kertaa saa joutua kuolemaan. Ei oo kaukana se paikka, mutta hämähäkkiä, pahoja hämähäkkiä on. Missä se oli henki? Henki on tuolla. Nyt käännetään äkkiä tonne päin ja tosta lähetään ja vauhtia. Älkää tulko, älkää tulko, älkää tulko. Tosta välissä mennään, älkää tulko. Älkää hyökkäkö mun kimppu, älkää hyökkäkö nyt jo. Kohta kuolaa. Nyt kuoltiin. Siihen loppu taas pehe. Taas joutuu hakemaan alusta. Ja taas haetaan ukko. Mutta onneksi onkaan läheltä tää kuolemanpaikka. Tää on myrkkyhämähäkkiä. Missä se on ukko? Missä se on? Ei oo kaukana. Mikäs meidän täytyis mennä? Mistä sitä pääsee pois? Mikäs toi on? Limajuulissa tässä meidän mentseraali. Missä se on? Kaukana on niin paljon kaikki elukkaa, että koska olet tuonne mennä. Se on se varma paikka, ei ole kaukana, niin kuin sanottu. Missä se on? Tuolla. Kuinka pitkä tää ottaa mut? Sitten tästä lähdetään karkuu. Sitten yritetään päästä tielle tonne. Tonne pitää päästä. Tonne pitää päästä. Pois täältä. Pois. Takaisin en enää tuu. Päästiin luolaa, hirvee. Montas kertaa kuoltiin sinne. Päästiin tänne luolaan, ei oo mitään väliä. Karhu saa jäädä, mä en enää karhua mene kattomaan. Mä en tiedä missä karhu on, mutta kuolema tuli. Karhu sen tiedä, enkä mene kattomaan niitä. Kai ollaan ilman karhua sitten. Ei oo karhua enää ettei, joskus tavataan vielä karhu. Kesytetään uusi karhu. Tämä on ihan hirveä paikka. Tämä on hirveä paikka. Sinne en kyllä halua mennä enää takaisin. Tämä on joku elukkyyppi, 37. Mene sinä, sinne kannattaa mennä. Siellä on mukava paikka. Mene sinne katsomaan. Siellä on, menepä sinne. Mene sinne katsomaan. Jättä, karhutta ollaan nyt. Nyt on te. Ei ole karhua enää. En tiedä mihin karhu joutui.
tiedä karhus mitään. En tiedä missä mun karhuni on. Joo, mitäs toi jo? Ei oo enää karhua, saaks ostaa jostain itselle uuden karhu. Mistä haluaa open lockua sitten? Mistä jostain saa eläinkauppa, karhu pitäisi ostaa. Tuo se oli se kauhea vielä, sinne en enää halua. Hyvästi tää paikka. Toivottavasti tää menetin karhuni tänne, kuoli tänne alueelle. Semmosta se on tää se seikkailu. Yksi joutuu tää seikkailemaan. Ei oo enää karhua, nyt joutuu kaikki taistelut käymään yksin tässä. Ei oo helppoa. Karhusta oli apua. Ei tässä voi mitään, nyt ollaan yksin ilman karhua, kun karhu kuoli sinne. Ehkä sen saa elvytettyä jostain uudelleen. En tiedä, kun tietäis vaan mistä semmosen hunterin saa. Tuollakin näkyy olevan tommonen paha tyyppi. Oliko se se sama tyyppi muuten, se joka tappoi mut? Tämähän oli se sama paikka muuten, mä joudun tulee tästä läpi. Karhua tää näy varmaan. Karhua. Ei näy hunteria tänne. Jos ne on siniset on, niin en tiedä mitä on, mutta en mekkaa hakemaan, mutta ne on. Nää jotain paikkoja, ne on kiinni, en tiedä mitä on nää siniset. En tiedä missä mun hunteri on. Jossain on. Mistä mä tulin tuolta? Tuolla on se missä mä kuolin. Nyt täytyy lähteä pois tää, kun elämänsä on saanut takaisin. Pitää olla tyytyväinen, kun pääsee tää pois henkis. Semmosta se on. Joutui ihan pahaa paikkaa meni. Hoho. Monta kertaa sai pelas kauheet hämähäkkiä siellä oli. Joo. Pitäis löytää se yöpymispaikka vielä, että mihin tässä yöpöhän menee. Joku paikka, mihin laittaa yöksi. Eikö? Tästä menee toinen tonne. Enkä mikä tonnekaan, että se samanlaista näyttää olevan. Tänne mennään. Joku muukin on eksynyt tänne, menkö sinne? Älä! Siihen! Siellä kokee hämähäkkiä. Ja nyt vasta soi kello. Jes, niin nyt on tunti mennyt. Hyvä kun soi tietää vähän. Menee vähän yli tunnin tää voppi, nyt ei voi mitään enää menee tämmöset. Tää vie mutta päästiin pois sieltä. Kun mä en halua sinne hämähäkkimään. Mä vaan tulin kattoo tän toisen haaran, että mitäs täällä on. Kukas toi on? Se on vihollisen haara. Älä hyökkä mun kimppuukaan. Vihollisen karhu siellä. Minä et olet jo punainen viholliskarhu. Yksin saa taistella, kun ei enää karhu apuna. Yksin saa noitakin taas taistella. Mitähän mä tekisin nyt? Pitäisikö mun palaa takaisin sinne, mistä kotiin tästä? Mitäs nyt kun ei tää tiedä, että onko tuo joku kylä? Olisiko se joku kylä? No mennään vaan sitten. Sinne ei voi mitään. Sinne, onks tää mitään kylää? Älä. Täällä on tämmösiä karhuja ja aseet vois olla parempia. No ampumisaseet taida enää pärjää. Millähän mä saisin paremman aseen? Niin muuten, mistäs mä menen tonne? Olisiko mulla joku miakka olla kädessä, kun ei näitten kanssa taida pärjää. No mistäs mä saan semmosen aseen? Mä muistan. Millä mä saan ton niinku tonne isoks tonne? Mistä täät saa? L oli toi. Y, ei se Y ollu. C. Siellä saa, onks siellä? Mikäs tässä on ase? Milläs mä saan? Ai mun pitää B-stä ottaa täältä. Onko mitä aseita? Pyssyjä, mulla on muuten näytteen kanssa pärjä pyssy. Mikä toi olisi? 69.
Mikäs se pyssy on? 26. Mikä mun pyssy on? 25 damage. Toi olis 69 toi. Toi vaatii 2 kättä. Saanko toi? En mä saa. Onks mä mitään muuta aseet täällä? No se. Tommonen olis 38, sekin on kahden käden. Jos mulla, jos mä otan ton pois, niin on kyllä mä voin siirtää sen mihinkään. Voiks tota käyttää? Ei. I can't use that yet. Ei. Jes toi jo. 26. Pitäis saada tää pyssy pois. I can't use that yet. Ei. Ei, ei, ei. Ennen kuin mä oon menettänyt tietysti kaikki tavarat siellä. Mulla ei paljon mitään enää näistä jäljää, kun mä varmaan menetin ne siellä. Siellä taistelus. Saattaa olla, että olen menettänyt. Ihme, että tavarat on täällä. Tai sitten mulla ei ollutkaan niitä. En tiedä, mitä tekis. Mitä tekis. Pyssyyn, että jos olisin vaihtanut pyssyn sieltä ton aseen. Nyt syytä tästä tiellä vaan. Kävellä tietä pitkin, nyt noitten karhujen kanssa olet tappeleen yksinään joutuu olemaan. Saa olla vaan. Nyt siinä mä haluan löytää jonkun yöpaikan. Yöpaikan, ei ole ihan sama mikä löytyy, mutta joku vaan olisi semmonen, missä sä olisi yöpyä. Tää on semmoista, tää on kyllä kiva, että täällä on haranteolla. Katsotaan toi tarantella. Nyt taistelee tarantella, jäi. Sitten vielä 11 levelinen. En halua taistella. Taistelkoon ne siellä keskenään. Mä tarvisin kyllä nyt ihan oikeesti ton pyssyn sijaan jonkun miakan tai jonkun semmosen, millä vois oikeesti taistella. Ei täällä lähitaistelua, kun ei täällä enää, kun ei ole karhua, niin voi ampua silleen kaukaa. Ne tulee kimppuun, kun karhu piti aina loitolla niitä, mutta on mitään, tuolla olisi paikka. Pääsenkö mä lentämään karanoseen? Pääsenkö mä lentämään? Täällä on lentopaikka. What's on your mind? Ahaa, pääsen lentämään. Missäs mun karanos on? Tuunko ilon? Mä menen karanokseen, kun siellä on tota... Joo, mulla riittää hyvin varat. Be good. Lähetään karanokseen tää pois. Pääsee yöksä nukkumaan tästä ja pääsee tästä pelistä, niin tullaan toiste sitten taas joskus. Tää on hyvä päästä takaisin. Ja helpommaa pääsee tänne, ei tarvitse tuota kävellä. Ne olis mennyt niin kamalan kauan aikaa tässä kävelymatkassa. Ei oo karhu mukana nyt. Mukaan se lentäisikään ollutkaan mukana. En tiedä missä karhu on, mutta... Tää on ihme paikka. Jotkut on jäänyt tonne jäähän kiinni. Kauheet paikat. Mitähän nääkin on? Ei oo mikään kiva paikka. Tässä on tämmönen. Tässä oltiin, me tässähän me oltiin. Se oli se yksi, missä oli se... Ei ollut kanana. Mukava lentää. Tuo on niin kiva taas saa lentää kotiin. On niin kiva tossa, ettei tarvitse enää, niin pääsee kotiin täältä. Karanos on mun koti, niin siellä voi yöpyä paremmin kuin siellä aloituspaikassa. Joo, täällä on taistelut menossa. On tää mukava saada lentää. Onneksi on varoja vielä, että pystyy lentelemään. Ikävä jos ei olisi varaa. Sitten taas matkustaa seuraavaa kerralla jonnekin muualle. Täällä on karannuksen, tässä on karannuksen. Siihen päästiin. Hyvä homma. Tultiin kotiin. Mikäs mennään yössä? Jossain nukutaan yötämme, yönne. Tuolla puolella parempi paikka. Mä te vittis tuolla kaljakuppilas nukkua. Täällä voisi nukkua. Niin täällä on asemia. Täällä on asemia. No, ensi kerralla ostetaan joku ase, joka mennään sinne kaljakuppilaan.
ei se täällä voi yleksiä jättäytä tänne. Ja ne muutkin nukkuu täällä. Ja täälläkin olas. Tänne. Mistä sitä pääs? Voisi jäädä vaikka... Nyt on yksin tässä, kun ei ole karhua pampana. Täällä on yksin vaan täällä. Voi olla, että täällä kun menee yö istumaan johonkin, niin se ei sitä ylös. Se menee ulospäin. Sieltä toiset tikkaa. Ja nyt siihen siitäkään pääse. Mitä pääse, mistähän se olisi? Täällä kuuntelee musiikkia tänne. Missä on semmoinen rauhallinen paikka? Istua. Tässähän on hyvä paikka. Karhua ei enää on, niin... Ei ole enää karhua, jäädään tähän yöksi. Varmaan sitten häviää tähän se. Katellaan tässä ja ollaan tässä yö. Tähän me häivytään jäädään. No niin. Tähän sitten jäädään. Miltä tästä pelissä pääsee pois? En muista enää yhtään. Mistä pääsee pois? Pelistä. Maailmankartta. Mikä vuoti maailmankartta? Tämä on ihme. Jos osaisi paremmin englantia, että olisi saada karhunkin takaisin. Miten tiedä, missä karhu on? Ei tiedä, missä mun karhu on. Ei ole mitään harmaan taustus. Mitähän toi? Karhu jäi. Ei saa karhua enää takaisin koskaan. Mikähän kollekti tässä? Joku tommonen. Karhu jäi. Ei tarvikin kauppa. Ehkä jos saan eläinkauppoista, saa ostaa karhu. No, joka tapauksessa tähän jäädään, ja kun löydetään vielä jostain, onks tosta nappulasta, joo, sieltä Eskistä päästään. Tähän jäädään, tässä on siis Massikka 6-1 ja Woffi-peli, ja yli tunti tuli pelattua, ja tähän päätetään peli, ja nyt panen poikki tämän peliä sen jälkeen. Tai sitten pannaan tästä pelin aikana vielä poikki tää. Logout exit kame, comma, logout exit kame. Pannaan tosta logoutista, katsotaan mitä tapahtuu. Kyllä mentiin tänne. Tänne mentiin ja tästä pakista sitten mennään takaisinpäin, päästiin tänne ja sitten tosta kuitista, niin kuitista päästään pois sitten ja tähän päättyi peli sitten ja tähän näin ja tässä on peli ja tästä pääsis pelaamaan. Massikka 6-1 online on tuolla ja peli ja näin päättyi ja tämä siis oli World of Warakista Started Edition tästä ja tämä osasta ja Woffi 11 ja video 205. Kiitos seurasta, toivottavasti viihdytte monta erilaisia, oli kyllä kaikenlaista tapahtumaa, kuolemaa ja elämää ja karhu katosi johonkin ja mistä saa takaisin. Sitten ehkä sitten tulevaisuudessa ja kiitos seurasta ja näkemiin.